voisin vielä sanoa, ennen kuin mennään tuohon niin kuin viikonlopun harjoitussisältöön, niin sanoa muutaman sanan. Mä oon pitänyt tästä aiheesta henkisen polun kahdesta puolesta tai kahdesta puolasta. Oon pitänyt puheita aikaisemminkin ja oon kirjoittanut sitä tekstejä, niin mä laitan Facebookin ryhmään linkit, mistä voitte kuulla pidemmän puheen tai lukea pidemmän tekstin. Mutta lyhyesti kerron, siis me puhuttiin äsken karmisesta puhdistumisesta, joka vähentää impulsiivisuutta, neutraloi karmoja. Tämä on niin kuin henkisen polun toinen keskeinen tekijä. Ja se toinen tekijä on niin sanottu oivalluspuola, eli valaistumispuola, valaistumispuoli. Ja eri perinteissä eri opettajat saattaa korostaa jompaa kumpaa näistä. Jos tehdään, tai ehkä mä ensin kerron, että mitä oivallus tai mitä valaistuminen ensinnäkin on, siten kun minä sen ymmärrän. Niin se tarkoittaa sitä, että tavallisesti, niin kuin oli tässä jo tänäänkin puhetta, niin meillä on nousee impulsseja, mentaalisia, emotionaalisia impulsseja, jotka vahvistaa urautumia, jos niihin samaistuu. Tekee meidät enemmän ja enemmän ehdollistuneeksi, jos niihin samaistuu. Se on yksi osa, ja se karminen puhdistuminen on siitä syystä, että me saadaan sitä vyyhtiä purettua vähitellen. Mutta sitten on niinku tämä toinen puola, tämä valaistumispuola liittyy, voisi sanoa näin, että ne impulssit on sisäisen tilan objekteja, kohteita, jotka nousee. Jos me ajatellaan, että meillä on se joku muisto vaikka lapsuudesta, nuoruudesta, joku mikä tahansa muisto, vaikka eilisestä, niin se muisto on taltioituneena meidän alitajuntaan, karmiseen pankkiin, karman tallenteisiin, ja se sieltä herää. Eli kyse on niin kuin kohteista, objektista. Me voidaan havaita se kohteena. Jos me tarkkaillaan, niin me huomataan, että aha, nyt nousi tämmöinen muisto, joka me niin kuin voidaan, subjekti voi havaita sen objektina. Ja kaikki impulssit on, on niin kuin tällä tavoin objekteja. Oletteko kärryillä? Mutta sitten se valaistuminen liittyy siihen subjektiin, siihen katsojaan, kokijaan, eli minään. Subjektihan on minä, eli minä referenssiin. Ja se mitä itseoivallus tai valaistuminen on, kuten minä sen ymmärrän niin, ja olen kokenut, niin se tarkoittaa sitä, että se minä-referenssi, tällainen niin kuin pinttynyt käsitys, pinttynyt oletus siitä, että minä olen olemassa tällaisena niin kuin itsenäisenä, vakaana, muuttumattomana entiteettinä, vakaana psykologisena olentona, niin se häviää oivalluksessa. Sä tajuat, että niin kun se on ihan pelkkä olettamus, se minä-referenssi. Se on niin kun vaan piintynyt käsitys, mikä meillä on syntynyt. Tässä elämässä ja aiemmissa elämissä erilaisissa tilanteissa, kun me on niin kun, totta kai kun me ollaan tässä relatiivisessa maailmassa, suhteellisessa maailmassa, jossa on muita ihmisiä, on työt, on kaikki mahdolliset olosuhteet. Niin meille on vaan syntynyt erilaisissa olosuhteissa, kun me niin kuin silmillämmekin nähdään ja korvilla kuullaan muita objekteja, jotka on muita subjekteja. Niin me ollaan niin kuin totuttu käsittämään näin, että ollaan omaksuttu se luulo, oletus, että niin kuin tämmöinen konkreettinen minä olisi olemassa. Mutta että
siis se on vain käsitys, mentaalinen urautuma. Että tämmöistä, niin kun, jos sitä tutkii, kuten monet joogit, meditoijat on tutkineet, niin ei sellaista niin kun vakaata, muuttumatonta, oikeasti olemassa olevaa minä ole olemassakaan. Että se on vain luulo, harhaluulo. Ja kun se poistuu, kun tätä subjektia, minä tuntemustaan, minä kokemustaan, siitä miltä minä tuntuu, mikä se minä niin kun on, tutkitaan sitä. Kun sitä tutkii tarkasti, niin ennemmin tai myöhemmin se kupla poksahtaa. Ja se todellakin on niin kuin kupla, niin kuin saippua kupla, se minä-käsitys. Se on vain olettamus, mutta hyvin piintynyt sellainen. Ja normaalisti meillä ihmisillä, jokainen se on varmasti itse kokenut ja nähnyt sitä muilla ihmisillä, että ihminen jäsentää eri elämäntilanteet päivittäisessä elämässään, jäsentää eri tilanteet ja asiat siihen minään peilaten. Miten, jos ollaan jossakin tilanteessa, vaikka seurataan muiden ihmisten toimintaa, niin sitä heti miettii, miten mä nyt tuossa toimisin, miten mä tähän suhtaudun, mitä mä näen, mitä mä koen, miten mä reagoin tähän tilanteeseen. Ja tätä tapahtuu ihan jatkuvasti. Eri tilanteissa. Kun me katsotaan tonne, niin me peilataan sitä minä tonne. Kun me katsotaan asioita tuolla, ihmisiä tuolla, niin heti me mietitään minä ajattelen näin, en tykkää, tykkään, mahtavaa ja niin päin pois. Ihan jatkuvaa. Se minä, sitä minä kuplaa niin kuin, se tällä tavalla ikään kuin, niin kuin vaivihkaa pääsee niin kuin siellä, se olettamus pääsee voimistumaan. Ja sitten me ollaan, niin kuin eletään sillä tavalla, että eletään niin kuin niin sanotusti minä harrassa. Mutta että eipä se olekaan näin, kun sitä asiaa tutkii, niin eipä se olekaan niin kuin lopullinen totuus sitä asiasta. Ja hindulaisuudessa ja buddhalaisuudessa tämä minä harhasta eroon pääseminen, eli valaistuminen, esitetään vähän eri tavalla. Ja mä ihan lyhyesti kerron, me palataan näihin asioihin, kaikkiin asioihin, mistä on tänäkin aamuna moottoriturpana selittänyt, niin palataan tarkemmin myöhemmin. Mutta lyhyesti sanottuna, hindulaisuudessa, kun on olemassa ego, eli minä referenssi, minä harha, niin kun valaistuu, niin se pieni minä korvautuu isolla minällä. Eli itsellä, tai kristillisellä terminologialla sielulla, sielutietoisuudella. Se itse, joka englanniksi on self, isolla s:llä self, niin se on sanskritiksi aatman tai brahman. Aatman. Niin kuin aatman käännetään sieluksi. Niin kuin soul tai self englanniksi. Eli hindulaisen mallin mukaan on tämä pieni itse, pieni minä, small self tai sitten niin kuin great self. Suuri itse, tietoisuus. Mutta että buddhalainen malli on niin kuin, mä sanoisin, mun nähdäkseni Buddha niin kuin halusi hieman niin kuin esittää niin kuin tavallaan yksityiskohdan tähän hindulaiseen malliin. Niin kuin tarkentaa sitä. Ja hän esitti asian näin, ja siis kun buddhalaisuuden perustaja, eli Buddha, eli joskus 2500 vuotta sitten, niin hän niin kuin esitti tämän oman näkemyksensä, oman kokemuksensa, oman tulkintansa tästä valaistumisesta. Ja sen jälkeen sitten monet buddhalaisten opettajien sukupolvet eri saroilla on luoneet siitä vähän niin kuin erilaisia painotuksia, erilaisia tulkintoja. Mut siis se mun nähdäkseni, mun ymmärtääkseni, mä näen sen sillä tavalla, mitä Buddha niin kuin selitti, on se, että
kun meillä tavallisesti buddhalaisuudessakin on se minä-harha siellä pohjalla, minä-referenssi. Mutta että sitten, kun valaistuminen tapahtuu, niin tämä minä putoaa pois. Eli se ei korvaannu isolla minällä. Se ei muutu isot minäksi, vaan se putoaa pois. Mutta se ei tee niin kuin tietoisuutta olemattomaksi. Että se tietoisuus on olemassa, mutta mun nähdäkseni Buddha haluaisi olla vaan tarkka siinä, että kun meillä on ensin tämä pieni minä, johon me on identifioiduttu, joka me on, niin kuin, on olemassa sellainen kupla, pieni kupla, niin että me ei oteta niin kuin isoa kuplaa siihen tilalle. Että me ei oteta niin kuin käsitystä, ei edes hyvin hyvin hienovarasta käsitystä jostakin niin kuin suuresta ykseydestä tai suuresta tietoisuudesta. Tämä on mun nähdäkseni niin kuin Buddhan keskeisin anti maailman henkisyydelle. Saanko kysyä? Joo. Kun nyt tosi paljon on näitä, tai puhutaan niin heräämisestä tänä päivänä, tai niin kuin wellness-liikkeet, että herätään ykseyteen. Mulla oli tosi mielenkiintoinen kokemus tuossa, kun mä kävin energiamuodossa ja hän oli tämmöinen wellness-tyyppi. Ja sitten kertoi, että heillä on tosiaan viikonloppukursseja, missä kaikki herää niin kuin ykseyteen. Ja tällaista näin, ja nyt hirveästi tulee tämmöisiä kursseja, että hei, tuu, niin kuin, tai ja sitten tukee paljon myöskin niin kuin ihmisten kokemuksia, että ne, niin kuin, ei ne meritoi vuosikymmeniä. Et sit, tai, että just tai tämä käsite, että herääminen, valaistuminen, on se kaksi eri asiaa, tai onko se sitten, niin just tämä on se kysymys. Ja mitä se, että niin, et onko se, mitä tänä päivänä kun puhutaan heräämisestä, niin tavallaan, mitä sillä tarkoitetaan, ja onko se just se, että sä voit viikonloppukurssilla silleen, että tiks, yksilössä tällainen, että mikä sun näkemys tästä? Mielettömän hyvä pointti, siis se teema, että niin kuin mäkin sanoin, niin se miten minä ymmärrän ja miten mä oon itse kokenut, niin mä opetan sillä tavalla. Ja niin kuin mä sanoin tuossa jo aiemmin, niin mä en löytänyt oman olemiseni tilaan, omiin kokemuksiini, niin en löytänyt vastauksia hindupuolelta, mutta buddhalaiselta löysin. Ja niin mä sitten opetan eteenpäin. Ja se on todellakin niin kuin nykyisin eri termejä, eri käsitteitä käytetään ihan ristirasti. Ja silloin on just tärkeää selvittää, että miten kukin niitä käyttää. Ja mä en tunne kyseistä oneness liikettä, oneness-opetusta, mutta mä uskoisin, että voisin kuvitella, että kyse on ehkä tuossa heräämisessä, jos niin monet viikonloppukurssilla siihen herää, niin kyse ei ainakaan ole minäharhan poistumisesta, vaan siinä voi olla kyse niin kuin henkiseen energiaan, henkiseen voimaan, eli shaktiin, tai kundalini-saktiin liittyvästä kokemuksesta, että jos onko kundalini-sakti tuttu termi? Mä palaan tähän myöhemmin, mä nyt selitän tämän vaan mahdollisimman lyhyesti. Niin että kyse on niin kuin tällaista voimistuneesta henkisen energian kokemuksesta, jossa sä hetkellisesti heräät siihen, että sä et identifioi näihin impulseihin. Ja ehkä olette kuulleet Shivasta ja Shaktista. Shiva-Shakti. Tuttua? Nostava puusta. Okei. Okay. Eli Shiva ja Shakti tarkoittaa tietoisuuden kahta osaa. Shiva tarkoittaa niin kuin tietoisuudessa tietoisuuden aspektia puolta, joka on niin kuin hiljainen, tyyni, rauha. Shakti puolestaan on erottamaton Shivasta ja Shiva on erottamaton Shaktista. Shakti tarkoittaa sitä energiaa, energista sävyä, mikä tietoisuudessa on. Ja niitä sävyjä on paljon erilaisia. Ja yksinkertaisesti sanottuna tämä Shakti on se rakkaus,
mikä hiljaisuudessa on, on se ilo tai eloisuus tai myötätunto, mikä hiljaisuudessa on. Oletteko käynyt? Me tutkitaan nämä kaikki asiat ihan suurennuslasin kanssa tässä koulutuksessa. Mutta siis me voidaan meditaatiossa korostaa, niin kuin keskittyä vaan tähän hiljaisuus- tai rauha-aspektiin, eli siihen shiva-aspektiin. Tai me voidaan mennä siihen tämän sakti-aspektin kautta. Niin kuin mä sanoin siitä, selitin tästä mun bhakti-rakkaudellisen antaumuksen soveltamisesta rukouksen keinoin, niin siinä mennään just niin kuin rakkauden kautta. Eli mennään sakti-prinsiipin kautta. Niin kuin tullaan tietoisiksi, mennään meditaatioon. Eli sivuutetaan niin kuin sen sakti-harjoituksen, se harjoitus voi olla monenlaisessa eri teknisessä muodossa, mutta mennään sen sakti-prinsiipin kautta, niin kuin sivuutetaan nämä impulssit. Niin voisin kuvitella, että tuollaisessa heräämisessä, jos niin monet sen yhden viikonlopun aikana kokee, niin on kyse siitä, että nämä impulssit saadaan sivuun, se sakti-puoli voimistuu. Eli niin kuin tämmöinen iloisuuden, eloisuuden, rakkaudellisuuden sävy siinä korostuu. Ja ehkä sitä voisi sanoa niin kuin heräämiseksi, tavallaan niin kuin herää, ping, että enpäs mä olekaan nämä impulssit. Vaan mä oon tämä rakkaus tai ykseys tai miten se sitten puretaan. Voisin kuvitella, että tällaisesta on kyse. Mutta mulla itselläni kesti 8,5 vuotta ennen kuin se meikäläisen minähara poistui. Vuonna 2011. Ja siis 8,5 vuotta koko päivästä istumaharjoittamista. Mutta kaikkien ei tarvitse istua niin paljon. Jotkut istuu, mä oon kuullut sellaista ihmisistä, ja nykyisin siis tätä minäharhojen poistumista, joka on siis se tapa, miten buddhalaisuudessa, mitä valaistuminen tarkoittaa. Puhutaan stream entrystä, eli virtaan astumisesta buddhalaisuudessa, niin se on tämä minäharhan pois putoaminen. Sitä nykyisin tapahtuu paljon ihmisille. Mm. Mutta siinä täytyy olla todella niin kuin, että sitä ei voida tavallaan niin kuin ympäripyöreästi sanoa, että niin kuin, no kaikki vaan heräs. Mihin heräs? Miten heräs? Mitä siinä tapahtuu? Selitä. Että niin kuin täytyy olla niin kuin tarkka siinä, että pitää pystyä selittämään, että miten sä heräsit ja mitä siihen niin kuin liittyy. Mitä siinä tapahtuu? Mikä sun kokemus on sen jälkeen? Ja tässä niin kuin perinteet ja opettaja-mestarilinjat on niin kuin ihan korvaamattomia. Koska jos meillä ei ole perinteen kokemusta, ja perinnehän on niin kuin kokemuksen välittäminen, kokemuksellisen viisauden, tietotaidon välittäminen eteenpäin, niin jos sitä ei ole, niin miten sä, niin kuin, jos istuu vaikka yksin mökillä ja meditoi 22 tuntia vuorokaudessa 10 vuotta, niin miten sä tavallaan tiedät, että mitä sä oot kokenut, tai mitä se niin kuin valaistuminen on, mihin se niin kuin liittyy. Vaikka sä lukisit kirjoista, niin ei se kirja sulle, niin kuin, se ei pysty vastaamaan sun kysymyksiin samalla tavalla kuin elävä opettaja. Niin kuin, tässä mielessä täytyy olla tosi tarkka. Että ei voida vaan niin kuin hövellisesti sanoa, että joo, jengi valaistu siellä. ei se toimi sillä lailla. Mä en niin kuin viittaa pelkästään tähän liikkeeseen tai opetukseen, mitä sanoit, koska tähän törmää muuallakin. Josta on tosi paljon. Joo. Mutta onko semmoinen valaistuminen sitten pysyvä tila, vai voiko sen menettää? Tai jos minä harrastaa siihen eroon, voiko se ottaa takaisin? Toi on hyvä kysymys. Mä just kirjoitin, tai olen kirjoittanut tästäkin blogissani paljon. Mä lyhyesti selitän tänne. Mä käytän itse sellaista vertauskuvaa, että se minä-referenssi, minä-harha on kuin rosvojoukon pomo, iso rosvo. Ja sitten nämä impulssit, eli karmiset, karma, ne kaikki
lukemattomat karmiset lataukset on niin kuin pikkurosvat, eli se rosvojengi. Eli nämä on ihan yhteydessä keskenään. Jokaisessa niissä karmisessa latauksessa on niin kuin pieni lataus sitä minä harhaa. Tämä on tosi tärkeä ymmärtää. Mutta kun se minä, se iso rosvo, se päärosvo kukistetaan. Tai kukistaa on huono sana siinä mielessä, koska sitä ei niin kuin tavallaan voiteta. Eikä sitä niin kuin sen kanssa ei tapella ja sitten se voitetaan. Se ei toimi niin. Että niin kuin minä ei voi voittaa sitä minä. Tämä on se niin kuin komppakivi, kompastuskivi, mihin monet menee. Että aletaan niin kuin tappelemaan. Askeetit varsinkin menee tähän. Että niin kuin minäpä nyt voitan tämän ego-harhan. Mutta ei se toimi niin. Niin kun se päärosvo poistuu, se minä-harha poistuu, niin sitten on vielä tämä rosvojoukko, nämä pikkurosvot. Ja niistä sitten, niin kuin me tuossa äsken puhuttiin, tai niin kuin puhuin, niin se joku karminen lataus, eli se pikkurosvo voi olla tosi pieni. Me ei edes tiedetä, että se on olemassa. Kunnes me ollaan jossakin tilanteessa, vaikka kohdataan joku epämieluisa ihminen, joka saa sen ding, karmisen impulssin niin kuin heräämään. Ja sit se onkin niinku laajentunut, se pieni lataus on niinku laajentunut isoksi ja se täyttää meidän koko kokemuspiirin. Ootteko kärryillä? Ja sillä hetkellä sitten, vaikka se minä-harha olisi poistunut, eikä palaa enää, se on pysyvä tila, niin sillä hetkellä voi tapahtua alitietoisista karmoista johtuen, että niinku reagoi egoistisesti. Perkele! Niin kuin jotakin tämmöistä. Oho, tuli vaan voimakkaasti. Sori. Niin kuin jotakin tämmöistä. Että niin kuin syntyy ihan tämmöinen niin kuin eläimellinen, holtiton reaktio. Ja siinä se johtuu siitä, että siinä on olemassa se niin kuin tämmöinen lataus sitä minä-harhaa. Ja tätä näkee sen takia on siis olemassa karminen puhdistuminen. On olemassa jooga-meditaation menetelmät ja tantrisen joogan menetelmät erityisesti, jotta se koko alitajuinen karmasäiliö saadaan kuurattua puhtaaksi. Että ne kaikki minä-referenssit saadaan poistettua. Mutta joo, vielä vastatakseni kysymykseesi, siis kun tajuaa mikä se minä niin kuin on ja mikä minättömyys on. Minällisyys, minättömyys. Mä oon kirjoittanut tästä siinä 5 kohdan samatta meditaatio-ohjeessa. Mä oon käynyt siinä läpi nämä subjekti-objekti jutut. Ja me palataan niihin, niin se on pysyvä. Ainakin mulla. Et kun se minä hävisi, niin ei se ole sen jälkeen samanlaisena tullut takaisin se päärosvo, mutta sitten on nämä pikkurosvot. Ja mä esitän sen asian sillä tavalla, että itseoivallus tai valaistuminen tai herääminen, niin se viittaa tähän niin kuin minä-harhan poistumiseen. Mutta sitten ollakseen vapautunut, liberated, liberation, sanskritin kielessä on mukta tai moksha. Ollakseen vapautunut, niin näiden kaikkien lukemattomien karmojen täytyy olla puhdistettu myös. Sen minä-harhan poistumisen lisäksi. Ja siitä itse asiassa, niin kuin hindulaisessa perinteessä puhutaan, että on eläessään vapautunut, eli jivan mukta, niin se hindulainen valaistumisen niin kuin malli, paradigma, se lähtee vasta siitä, kun minä-harha on poissa ja kaikki karmat on puhdistettu. Se on niin kuin se ensimmäinen vaihe vasta. Ja sitten sen jälkeen on niin kuin vielä kypsempiä vaiheita. Mutta siis mä halusin puhua näistä kahdesta puolasta, eli karmisesta puhdistumisesta ja oivalluspuolasta, ihan jotta ymmärrätte, että nämä on kaksi eri asiaa, koska tästä ei ole aina selvyyttä. Toiset
opetukset ja opettajat painottaa tätä tekniikkaharjoittelua ja sitten varsinkin nykyisin, kun niin paljon tietoa on saatavilla, niin oppilaat ihmettelee ja saattaa kysyä, että no mitä sitä valaistuminen tähän liittyy. Ja opettaja vastaa, että no kyllä se tulee tässä, kun vaan treenaatte. Mutta ei se niin kuin välttämättä tapahdu silloin. Ja todennäköisesti ei tapahdu. Kun taas sitten toiset opettajat sanoo niin, että no kun vaan kysyt ja tarkkailet, että tutkit, että kuka se minä on tai mikä se minä on, niin sit sä saavutat sellaisen tilan, joka on niin kuin, että sen jälkeen ei ole enää kehittymistä. Että kun vaan saat sen minän pois, niin sitten ei ole enää kehittymistä. Mutta ei se niinkään ole, koska sitten ne karanottaa edelleen. Mutta mä opetan sillä tavalla oman kokemukseni valossa, että on nämä molemmat puolet. Tästä syystä. Voiko tietää jollain sillä, että pääsisi niin tuosta nyt vielä päälle, joku nopeasti tuosta vaan pääsi valastumaan tai... Se meni, kun pitää käydä niin kuitenkin jokaisen oman prosessissa läpi elämässä ja ei niin pysty niin kurssin kautta niin pääsemään. Että se voi edesauttaa, mutta nopeuttaa, mutta olisiko se näin? Mä sanoisin, että se oikopolku on niin kuin tämä tapa treenata. Niin. Ja ylipäätään, että meillä on niin kuin käsitteellinen tieto, niin kuin me ollaan nyt puhuttu asiasta, niin te käsitteellisesti ymmärrätte, kartoitatte, hahmotatte tämän tilanteen. Mitkä ne on ne palikat? Ja se oikopolku on just se, että sä alat treenaamaan sillä tavalla, että sä saat nämä hommat hoidettu. Mutta että ei semmoista niinku viikonlopun on-off-kytkintä, niin ei ole olemassa. Joo.